Sunnuntaina 18. päivä toukokuuta 2025 Vantaan Karjala-seura piti muistotilaisuuden Vantaan Pyhän Laurin kirkon hautausmaalla Karjalaan jääneiden vainajan muistomerkillä. Sää oli upean aurinkoinen ja lämmin alkukesäksi. Ensin oli luvassa lippujen kantokulkue ja sitten vuorostaan seuran puheenjohtaja Tarja Andersson piti pienen puheen tapahtuman kulusta. No niin, tänään kaatuneiden muistopäivänä me olemme taas täällä Pyhän Laurin kirkkomaalla kunnioittamassa Karjalaan jääneiden vainajien muistoa. Seuraavaksi vuorossa oli haudankukitus vainajien kunniaksi ja liputus. Lauloimme useamman virren, jonka jälkeen tilaisuuden siunasi meille pappi Tikkurilan seurakunnasta ja piispa Helsingin ortodoksia seurakunnasta. Itseltäni on Anna-Liina Mäkilampi Tikkurilan seurakunnasta pappi ja on suuri kunnia olla saada teidän kanssa jakamassa tätä päivää Karjalaan jääneiden muistoa. Tilaisuuden päätyttyä saimme vielä kahvia pullatarjoilut. Onko sinulla sukua Karjalasta? Kerro ihmeessä kommenteissa, jos tiedät juuristasi.